Terve! Semmonen pyörä on nyt hankittu. Nyt tervetuloa ensimmäiselle pyörälenkille. Niin täällä ollaan ja nyt että lähtee uusi pyörä, niin uljas. Ja tätä jo vähän ajettu, pidetään teille pätkääkin. Tämä on nyt tullut uusi. Jos olette kattonut vanhoja videoita, niin tässä se on. Tosiaan Merida Sculptura on nyt merkki ja huomasin, että piti kuvaa ohjaustanko, niin ne nousee toi kädenote, kun pitää pidemmälle käden, niin siinä on vähän erilainen asento, mitä mä oon tottunut. Mutta eipä kummempaa, halusin ottaa teitä matkaa mukaan, kun mä ajan ensimmäistä varinaista lenkkiä, mutta mä ajan kotiin ja nauttikaa te vielä vähän pätkitte, kun mä ajoin tuon menomatun, mä pitän kameran nyt pois. Tämmönen pyörä tuli hankittu. Pitäkää kommenttia, mitä mieltä ootte uuden pyörän hankinnasta.